Osmoosin tutkiminen perunalla. Kuori raaka peruna ja leikkaa siitä 9 samankokoista viipaletta. Ota 9 merkattua koeputkea koeputkitelineeseen. Punnitse viipaleet analyysivaalla ja merkkaa massat vihkoon. Muista taarata punnitusten välissä. Laita viipaleet numeroituihin koeputkiin. Tee laimennokset käyttämällä 10 ml mittalasia. Pipetoi mittalasiin 5 massaprosenttista natriumkloridiliuosta ja tislattua vettä. Kaada laimennokset numeroituihin koeputkiin. Anna liuosten seistä tunnin ajan. Tunnin jälkeen kaada liuokset lavuaariin ja kuivaa perunat huolella. Punnitse kuivatut perunat analyysivaalla ja merkkaa tulokset ylös. Tee tuloksista taulukko jollakin sovelluksella.